seuraavaksi, hyvät ystävät, on OnePlus katsoja kysymysten aika. Niklas Pekström ja Pekka Sarvo pääsevät niihin vastaamaan. Ensimmäinen tulee, Nikke, sulle. Jos joku NHL-tähti tulisi liigaan pelaamaan nyt, niin olisiko hän täysin ylivoimainen? Puhutaan siis ihan tähti-tähtiluokan jätkistä. Hyvä kysymys. Me, eihän varmaan ylivoimainen olisi, mutta tota, kyllä varmaan erottuisi. Ja tietenkin, tämä on joukkueen laji. Tämä on ehkä mä en ole korista pelannut, mutta jonkun verran seurannut ja tuntuu, että nämä tähdet siellä pystyy yksin, yksin voittaa pelejä. Että kyllä niin kuin tarvit, tarvit, hyvät pelaajat sun, sun ympärille, mutta NHL-tähdet, se, se heidän pelitaso joka ilta ja pelisuoritus on ihan huippu ja, ja, ne tekee kaikki pienetkin asiat oikein. Me ei olla näitä tämmöisiä Sidney Crosby ja Conor että nähty eikä tulla näkemäänkään, mutta jonkun pienen indikaation tähän liittyen voi kenties tehdä siitä, että Julius Honka ja Jesse Puljärvi, jotka on lähestulkoon NHL-pelaaja, eivät he ole liikassa pystyneet täällä koko hommaa ottaan täysi haltuun, että ihan suhteellisen tavallisia huippupelaajia ovat olleet. Joo, mutta sitten tietysti jos nyt ihan tuommoinen joku absoluuttinen huippu niin. tuolta NHLstä, niin kyllä ero, se, se, ero siinä taidossa ja nopeudessa ja tämmöisessä, niin varmasti niin just mitä Nikki sanoi illasta toiseen, että se on koko aika se taso on siellä huipussaan, mutta äh, tämä on niin vaikea kysymys just siltäkin kantilta, että miten he sitten istuisi tähän suomalaiseen, he voi ihan pelkästään sitä omaa NHL-peliänsä pelata täällä Suomessa ja, ja tota, tietysti mielenkiintoista, olisi nähdä, jos saataisiin joskus tuommoinen oikein huippu, huippu mutta, mutta tota, vaikea sanoa. Seuraava kysymys, Peksi, sulle. Vaikuttaako pituus, siis pelaajan pituus, puolustamiseen ja puolustustyöskentelyyn? Mä oletan, että pakin näkökulmasta nyt varmaan haittaa. No vaikuttaa, siis totta kai joo, ja yllättävän paljon, tai siis ei, niin sanotaan, että se on yllättävän iso merkitys siinä niin ulottuvuudessa ja sijoittumisessa, ja kuinka paljon siellä sit täytyy luistelutyötä tehdä, että jos saat kaksimetrinen jätkeä pitkällä mailalla, niin sulla on aika iso se ulottuvuus, mihin sä pystyt niin antaa painetta ja, ja katkoa syöttöjä ja muita, ja sitten taas lyhyemmät jätkät, niin joutuu sitten ehkä vähän enemmän liikkuun, tosin niillä monesti on sitten heillä vähän ketterämmät jalat ja nopeammat, nopeammat tota, liikkeet, mutta, mutta tota, ei kumpikaan ole niinku poissulkevaa, että, että pieni ei pystyisi pelaamaan puolustuspeliä tai, tai iso ei pystyisi pelaamaan, mutta vähän eri tyylillä joutuu silloin operoimaan. Otetaan tämän illan viimeinen katsoja kysymys vähän tuohon liittyen. Nikke, niin liigan paras pakkipari, jos pitäisi nimetä tällä hetkellä. Mä heitän saman tien tarjolle tähän yllätyslaatikosta, niin Polasek Ytterelin tapparasta, jossa on aika paljon kokoa, näköä ja karismaa. Mutta mikä on semmoinen pakkipariskunta, josta sä haluaisit lähteä rakentamaan vaikka veskarina heidän taakseen pelaamaan? No toi joo, toi kuulostaa aika hyvältä. Se se yllättävän, yllättävän no, hyvä haku? Oli, ol, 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 mutta sä oot pystynyt miettimään näitä, että meillä tulee Me, yllätyksenä. luki lapusta. Joo, no, mutta mulla tulee ehkä kärpistä toi Heska Krejcikki. Ei vitsi viitsi, nyt meni mun ainoa. se mulla tulee tuossa mieleen, mutta tota, tietenkin KKsta voisi, ne pelaa niin mutta Tietenkin se viisikkopuolustaminen on siellä myös niin... totta. Ne kokousta voisi periaatteessa, kyllä sulakki on mm -hmm. silloin, kun vä väläyttelee hienoja suorituksia, ne on kyllä ihan huikea ja kai kaito myös, niin kyllä voisi heidät vaikka nostaa sitten. Ja seura